Ja on täysin Tuomaksen käsityksen siitä, että me elämme maailmassa, jossa mikään ei oikeastaan ole kohdallaan. Sitten mä halusin esittää itselleni niin kuin isoja kysymyksiä, semmoisia, että miten tähän on tultu, siis mistä tämä on lähtenyt, miten tämä on edennyt ja sitten kaiken suurin paljon kysymyksen, että miksi. Jos mä ajatellaan, että miksi Venetsia, niin Venetsia, se vanha Venetsian kaupunki, 65 000 ihmistä. Tampereen kaupungissa on 345 000 ihmistä, juuri selvisi. 65 000 ihmistä ja ne johti koko maailmaa, mikä on täysin käsittämätöntä. Kerrotaanko kouluhistoriassa, että Venetsia johti maailmaa ja kuka ei tiedä siitä. Parhaimmillaan siihen valtakuntaan kuului muutama miljoona ihmistä, mutta sille oli merkitys se vallan suhteen, että kuinka paljon ihmisiä siinä oli. Mutta niitä valta oli käsittämätön, globaali, täydellinen. Ja niiden valta ulottuu meidän päiviin sen takia, että me tullaan näkemään, että miten monet asiat meidän tänä päivänä, ne asiat, jotka on pielessä, johtuu niistä asioista, mitä tapahtui jo muinaisessa tai keskiaikaisessa Venetsiassa. Venetsiaa pelättiin valtavasti omana aikanaan ja sitten uskallettiin puhua vain niin kuin romanien kautta. Ja nämä tunnetut kirjat, en tiedä oletteko koskaan lukeneet, ainakin on, näistä on kirjoitettu näytelmiä ja niin edespäin, niin ne kertoo siitä pimeydestä, mitä Venetsiassa vallitsi. Ja varsinkin toi Schillerin kirja kertoo siitä kaksinaamaisuudesta, millä pelattiin. Eli tänäkin päivänä on sitä, että sanotaan, että tehdään jotain tosi hyvää, jotain tosi kunniakasta, ja se todellisuus on ihan päinvastoin. Ja me halutaan uskoa, että se on hyvää, koska ne sanoo, että se on hyvää. Ja sillä tavalla venetsialaista aika niin kuin toiminut koko sen ajan, kun ne on toiminut. Ja näistä esimerkiksi toi Marlowe menetti loppujen lopuksi henkensä. Hänet murhattiin sen takia, että hän paljasti venetsialaisten juonet. No miten me tiedetään niin paljon venetsialaisista, vaikka ne salas kaiken. Itse asiassa kaiken, mitä ne kirjoitti niin kuin näkymättömällä musteella ja ne arkistoitiin maan alle semmoisiin arkistoihin, mihin kukaan ei päässyt. Mutta sitten jostain syystä, niin noin 100 vuotta sitten ne arkistot avattiin. Ja sen perustuu venetsialaisten diplomaattien kirjeenvaihtoon, tai siis niiden raportteihin omasta toiminnastaan. Ja ne oli velvoitettu tekemään sitä, ja ne oli velvoitettu kidutuksen uhalla puhumaan totta. Ja kun niillä oli moninkertaiset verkostot, niin aina varmistettiin, että kukaan ei valehdellut. Ja sillä venetsialaiset kirjasivat kaiken sen juonittelun, mitä ne toteutti. Ja tuota materiaali on 1,5 miljoonaa dokumenttia, 83 hyllykilometriä, täytti 300 huonetta. Sen verran niin kuin juonittelun materiaali löytyy. Mutta sen lisäksi on paljon muutakin. Sen aikaista kirjallisuutta. Ja vasta nyt, kun mä tätä luentoa tein, mä tajusin, että mitä mahtava internet on. Ja nyt mä voin niin kuin hakemalla yhdistää asioita. Mun täytyy vain itse ymmärtää, että mikä on totta, mikä ei. Ja se ymmärrys tulee siitä, että on paljon lähteitä. Ja objektiivisesti yrittää katsoa niitä asioita. Niin tämä kuva on muodostunut käsittämättömän selväksi mulle. Verrattuna siihen, että mä ajattelin, että tätä ei ymmärrä ollenkaan. Mutta sitten kun tullaan tuonne loppuvaiheeseen, niin mä uskoisin, että pystyn luomaan semmoisen synteesin, että tekin ymmärrätte, mistä tämä kaikki johtuu ja mihin me ollaan menossa.